perjantaina oli vanhan firman pikkujoulut. Siinä kaikessa jännityksessä mä vaan ryyppäsin ihan niinku sietämättömän paljon. Mut pointti on se, että seuraavan aamuna mun rakas avovaimo kiikutti mut makuun, ja tänään ollaan kyllä sitten ihan kotona. Ja sit se heitti mulle semmosen leffa, mitä se on halunnut nähdä vitun pitkään aikaa, missä oli Ashton Kutcher ja joku muu, joku Killers-leffa. Se heitti sen Blu-ray mulle käteen, että ottaako toi nyt ainakin? Sitten meitsi lukista takkakantaa ja saman hetken mun pääsi sellainen tarhainen pieru. Jätkä tietää. Mut saman hetken mun tuli oikeesti, ei mikään nokare, vaan tuli ihan kauhallinen vittu osu paska. Sitten mä kelasin vittu vaan, että milloin mulla on mennyt huonommin ikinä. Meikä puhuu aina vaan pelkästään totta. Niin kuosi pappi, mulla on taskus nakki. Aatteli olla vitu haa, räppäri ammatti. Nootin sen sitten, solonen, kattokaa, tsekakkaa ittenne. Koska teidän pippeleille ei oo mitään tekemistä meidän pippeleiden kaa. Joo, freestyliaa, tulee täältä ihan vitu stylinaa. Joo, vapaat tyylit rokkaamas, solonen blokkaamas. Jota vitu povariaa, ihan sama, stevariaa. Mä muistutan kokonalaista hevariaa. Joo, ja vähän myös kehariaa, koska ajan vitu vammasta bemariaa. Mä potki biitti niin hyviä, et kun menee yli. Silti paratele hyvin, säveli ja käveli yli. Ja parataan tän ton tos kohta, olta mikiski ja mä oon Tom the Dom. Niinku Tommy Shock tai kuka vaan muka vaan. Siin kohtaa pärättele mun flow sulla vaan. Anna mennä niinku antasi kenkään, mun flow lentää enkä si- Bas Radio toistamiseen, tuli tänne lähinnä pikku joulun viettele. Terkkuin lähettele patupojille, kaikille huilu haisteleville hinajille. Niinku tapana on hätä Mikko Rivo. JP koittaa meikä mainen luota, mut se on niin iso kiho, ette ala ryttylle ainakaan suoras lähetyksessä. On vitun paha jäävä, aika hyvissä päädyis. Fiesta on aina kun puhuu ländee. Mä menin kerran Lahteen battleen. Siellä hommat meni aika kättee. Ei pystynyt sittees minuuttiin. Hommat meni aika vittuiksi hilusti. Siellä oli minä pyhimys julma Henri. Ja ne ei meitä perseelle kenkii. Ja on JP:llä päällä paidan Adidas. Ja en oo anti väkki, täällä on riimit haalimas. Koska on dopeinta setti, mitä löydät täältä. Ja mulla on aina vittu kuumemmat kuteet päällä. Suoraan Henkka Maukalta. Mä tykkään laukata baari täältä. Koska joudun haukata pari burgeria matkalla. Ja joudut tulle tänne, joten oot ihan vittu. Sydimi, joka ei tee tätä usein. Bus hei, räppärillä puskee. Ja kaikki mitä nekin pystyy tietää. Chika kuinka pitkälle pystyy viemään. Läpät jotka iskee aina kovin hyvin. Ja viime aikoin elämä mennyt yli. Kyllä se tietää, mun sielu aina jokin syy. Joutuu takavasurist. Se tuntuu kummalliselta, niin kuin mun jätti kulli sun hanuris. Joo, flow pysyy liikasena. Ja vähän niin kuin mun hima ovella yleensä liikat venaa. No varmaan jostain kuullu, että mulla jätti kulli, mitä mä esittelen postiluukust. Eli MOD tulee tänne selittää teille mikit homma tulee ja sit mä tilitän. Räpätään tähän vitu old school tyyli. Eikä kuka tuu meitsi ihmettele ja kyyliin. Kun mä kuljen kadul, jengi ihmettelee mitä mä räpättelen ja tulee ihmespede. Mä juon sun kaljas 3 minuutissa. Mä teen sen niin kuin mun täytyy, mitä mä oon oppinut ja kenen kanssa mitä mä oon sopinut. Mä teen sen kaikki vaan tyylillä, tällä skedelyylillä. Ei oo edes kulli housussa, siellä on jättimela. Sanotaanko sitä miksi? En mä tiedä, miksi mä flossaisin. Mä vaan osaan. Okei, okay, hei, yo, puujakamista Zabasnik on taas takasnik. Radiossa, jossa ollaan taidolla. No sitä meikäläisellä on nolla, mut ei se haittaa. Meikäläiselle maittaa freestyli. Siltä meikäläinen paini ja Solonen tuli sanoa, että hei Zabasnik, tuu mikkiin. Mä tuli pistää tää rikkiin, mut ei se haittaa, koska meitsille tää freestyli maittaa. Hei, ei mulla mitään sanottavaa, mut nää jäbät sanoo, että hei, niillä on janottavaa. Joten pitää käydä hakea biisiä. Se jostain kaupasta. Ja meikäläisen aika lopettaa. Kyllä nyt. Pistä sitä bini. Pistä sitä bini. Sabas Nikki, pistä sitä bini. Sabas Nikki, pistä sitä bini. Sabas Nikki, pistä sitä bini. Sabas Nikki,
pistä pini. Leijonaa! Leijonaa palaa! Sabasnik toi leijonaa pullon studiolle, isot kädet sille. Aivan vitun taakit pikkujoulut tolloon. Ja sit mä tiedän, että sä joudun sanoa vaan ihan yhdessä vaiheessa. Mulla on ihan oikeesti, mulla on paskat housussa. Tää nyt yhtään siistillä. Siis kenelle sä olet sinne myyjälle vai? Ei, sille ei oo millekään. No joo, mut ei oo helppoa 30 se elämä. Ei oo.